Me juodaan myös liian nopeasti. Tervetuloa takaisin ennätystehtaan pariin. Meistä suomalaisista sanotaan usein, että me juodaan liikaa. No, seuraavan kaverin jälkeen sanotaan varmaan, että lihava. Ei pysty. Tervetuloa Mikkelistä. Kokiksi ei kaveri. Silloin tällöin, että... Olli Hokkanen, terve. Uintia harrastan silloin tällöin, että... Sä juot? Kyllä. Ajattelit vetää tämmösen puoltosalin. Hampaasta, joo. Niin nopeasti kuin mahdollista. Niin, se on tarkoitus. Oli huima hyppy. Kyllä, olet. Kyllä. Joo. Kyllä. Sä oot tämmönen kokiksen juoja kaveri. Paljonko menee päivässä? No silloin kun sitä juo, niin... Kyllä. Mutta sä ilmeisesti urheilet, kun sä et oo kumminkaan niinku ton lihavampi. Sitä ne on sukulaiset sanonut, että kyllä olet silloin tällöin. Lihava. Ei kyllä niin... Mulla on tässä itselläni tämmönen lihava. Testi mä koitan. Se on niinku nopeasti juoda, niin vähän miltä tää tuntuu. Ei pysty. Siinä on noin hiilihapot aika. Ei kyllä ne musta. Näin. Koska nyt se on noin monta lasia niinku peräkkäin, niin... Ne musta. Ei toi mitään niinku ihmisen homma on kyllä. Vai onko? No sitä ne on sukulaiset sanonut, että ei pysty. Ei pysty, on niin hapokas, että ei pysty. Pitääkö se paikkansa, että jos laittaa niinku irti menee hampaan kokislaasiin yöksi, niin se on aamulla se ei ole enää mitään? Uintia harrastan silloin tällöin, että... Ne mustuu vaan? Joo. Te ette ilmeisesti kukaan nyt ainakaan TV:ssä tehnyt toistaiseksi. Kyllä. Joo. Tossa. Jos mä rupean tässä kaatelemaan, tässä on esimerkiksi tarkoitus niinku se, että aika tälleen... Ne mustu. Tasaisesti. Tää näyttää ihan hyvä. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin. Sä oot tämmönen lihavampi. No ennen kuin kyllä on sukulaiset. Lihava. Hyvin kuplii ja... Ei kyllä ne musta. Hiilihapot on niinku kohdallaan. Mikäs sä luulet, että tulee olemaan semmonen ihanne aika? Tai mikä sulla on ihanne aika? No ihanne aika on niinku, mitä on kokeillut, niin sukulaishampaat. Kyllä. 5 sekuntiin. 5 sekuntia. Mutta se sitten ihan isosta suppilosta ja niinku ison ja paksu sukulaisautta. Nyt vedetään lasista, niin aika voi olla hieman... Ei oo. Hitaampi. Ei oo. Näin. Pullo on tyhjä. Se meni sinne. Ja nyt, oot sä valmis? Olli Hokkanen, Suomen ennätysyritys. 1,5 litraa kokista mahdollisimman lihavampi. Paikoillenne valmiit. Hep. Lihava kaveri. Rami. Akrobaatitaituri Rami. Lihavampi. Oli huima hyppy. Pelataan golfia ja saunataan. Sä juot kokista. Kyllä. Ei jaksa enempää. Ei yksin se pystyy nielemään. Ei pysty. Lihava. Ei pysty, on niin hapokas, että ei pysty. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin, ei pysty juomaan. Ja tällä kertaa Olli Hokkanen ei tullut ennätystä. 3 lasia tyhjä, niin mikä meni vika? Juoma oli yllättävän happopitoista, että ei yksin se pystyy nielemään. Mutta tuliko sinulle yllätyksenä, että kokis on happopitosta? Uintia harrastan silloin tällöin, että... Kyllä. Mutta täällä tehtaalla se sitten oli. Oletko sä aikaisemmin kumminkin, sä oot pystynyt tekemään tämän? Ei kyllä niin ole pystynyt, jos niin sukulais pidempään auki ja on ollut lämpimämpää, niin sukulais niin kotona se seisoo pöydällä, niin kyllä on. Mutta tällä kertaa kävi nyt näin.
kiitokäynnistä. Uljas yritys. Joskus meillä käy täällä tehtailla myös näin. Seuraavaksi me mennään katsomaan vähän akrobatiaa. Akrobaattitaituri Olli Hokkanen! Kyllä. Ei pysty. Mikä meni vika? Sukulais mustu. Kyllä. Rami. Terve!